Se on morjensta vain. Tältä kaauksen keskeltä. Kuvataanpa pikkusen kuulumiseen, kun ei ole tullut vähääkään laitettua mitään pätkään. Ja täällä on eskorttia vähän koittanut pajottaa. Niin kuin näkyy, että maalaishommia on tehty. Ja vähän muutakin. Alun perin ajattelin, kun tässä oli tämä keula, niin ottanut ruostetta aika hyvin. Ja kävin hakkeen sitten maalit siihen ja ajattelin, että sehän on muuta kuin hiioo ruosteet pois. Ja vähän putsailee ja maalailee uudestaan vaan. Eihän se sitten riittänytkään, että tässä oli tämä etuhiekkapelti, niin tämä oli pehmentänyt ihan huolella. Mä oon tähän jo aikaisemmin, silloin 25 vuotta sitten, niin hitsasin tähän semmoisen varmaan näin ison paikan. Yllättävän kauan sekin kesti siinä, vaikka en sitä mitenkään kovin huolella sinun tehnyt. Kun mä ajattelin, että tämä auto ei varmasti ole kyllä kauan tolopillaan, koska oli se ajotyyli vähän semmoista aika railakasta silloin nuorena poikana. Että sitä oltiin jatkuvasti jossakin ojan pohjalla tämän kanssa ja niin päin pois, mutta yllättävän kauanhan tuo kesti sekin paikka, mutta siinä rupesi sitten, kun siinä oli tietenkin lipakkelia päällä, niin siihen tuli semmosia railoja ja sitten kun sitten väänti se kitin pois, niin ei sillä ollut takana enää paljon mitään jäljellä sitten ja ketähän joutui varmaan tästä kohti mä hitsasin tuonne nurkan taakse tämän uusiksi. Tuokin mihin, no siinä ei ole reikkiä vielä, tuo puskurin kiinnityskohta, niin se pultti läskeeneen läpi siitä, kun rupesi sitä varttipuskuria ruuaa irti. Että hyvä, jos tästä olisi halunnut, niin se olisi pitänyt vaihtaa tuo koko naamapelti tuohon vaan. Mulla olisi tuolla toisella tallilla ollutkin siihen peltiin, mutta en alkanut sitä vielä, teki vielä paikkaamalla tuon, kun mä tiedän, että siellä on kuitenkin tuolla takanakin pikkusen koritöitä tuolla jäyttimen alla. Tai sillä kun se vaihtaa sen pellin, niin se pitää tehdä sitten kerralla kaikki kuntoon. Niin en alkanut tekemään, kun mä tiedän, että se räjähtää käsiin tämä projekti ja ajot ajamatta tältä kessään. Ja tuo piti kans tuo konepeli etureuna hitsata tältä suoralta osalta kokonaan uusiksi. Maalipinta nyt on semmonen perusautotalli turaa ja tasua, että en missään nimessä ole mikään automaalari ja huippupohjatöiden tekijä. Että semmonen ihan välttävä tuli niinku minun tekemäksi. Että näyttää kaukaa hyvältä, mutta ei kyllä, jos menee vastavalon kanssa peilailemaan, niin varmasti sanomista löytyy. Suuri, mikä tässä pistää silmään, niin on tuo aika jäätävä sävyero tuossa. Niin kuin näkee, että tuo eturean, niin kun se on maalattu, niin siinä näkyy. En ole kyllä vielä sitä kunnolla myllännyt tuota sumurajia tästä pois, mutta kuitenkin se kyllä näkyy sitten selvästi. Mä kävin tuolla maaliliikkeessä, ottiin tuo peräkotiluukun irti ja kävin sen kanssa siellä, kun en tätä alkuperäistä sävyä, se on jo enää lähelläkään, kun tämä on ihan niin kuin näkee, niin tämä on aivan palannut tämä on varmaan pahin tämä konti päällineestä katto. Se kiilotti tästä alueen ja luki sillä laitteella se sävy siitä. Mutta ei se ihan kuitenkaan ole sitten se mikä tai mä tästäkin on myllännyt. Tai mylläsin ennen kuin mä maalasin tämän eturenan. Ei se ihan natsaa siihen. En tiedä onko se edes mahdollista saada aivan samaa, kun se on kuitenkin 25 vuotta vanha maalipinta ja kai tämä punainen on pahimpia sävyjä.
aurinko polttaa sitä, niin toki varmaan joku ammattimaalari sen olisi osannut paremmin tuohon häivyttää. Mutta se nyt on tullut, että tässä saa nyt olla. Katsotaan sitten myöhemmin, jos maalaa tuon koko pelli. Tai koko autohan se pitäisi maalata, että tässä nyt on ympärissä kyllä. Useammassa kohdassa on paikkamaalauksia, että ne näkyy kyllä sieltä aika selkeästikin. Mutta saisi nyt tien päälle tämän, niin ei se nyt tarvi mikään näyttelytasoinen laite olla. Tuolla justiin ajattelin, kun ajeli autolla ja rupesi tämä kevät koittamaan, niin alkoi niitä vanhoja autoja tulemaan, niin siellä oli melko rupisen näköisiä laitteitakin liikkeellä, vaan kyllä ne silti pirun hyvältä näyttää, nuo vanhat autot vaikka, että ei ne tarvitse kaikkia olla ihan viimeisen päälle. Toki tämä nyt, kun mä se myllään läpi, niin tuolla tien päällä näyttää niin kuin varmasti ihan hyvältä, mutta lähempää kun tulee katsoa, niin kyllä näkee sitten nämä virheet, mitä tässä on maalipinnassa. Pikkusen tänne ruostesuojasta tekiin kanssa, kun vähän putsali vanhoja, mitä oli tai paskat pois täältä ja vettiin kotelosuojaa pohjalle ja sitten avohammasrasvaa ruutasin tänne. Tai semmoista sekoitusta, en mä tiedä oikein mitä siinä kaikkia on. Pitää varmaan vielä toinen kerros vetää sitä. Tähän tulee sitten tuo sisäilmasuoja. Mä silloin aikanaan laittoon tämmöset. Nämä on tuosta Fiat Ritmosta. Muovilokaarit ja pikkusen jatkojalostin niitä laittoon muovia tänne lisää ja tonne yläpäähän tuommoisen kumimaton, että ei täältä pääse paska lentään tonne taakse. Tässä nyt oikeastaan jää kun se iskaritorni näköiselle ja sitten vähän tuolta takaosasta pyöräkotellua. Että hyvin nämä oli suojannut, mutta tämä etukulma ei ihan ole oikeassa muodossa. Tähän jää pikkurako, pitäisi nyt korjata, laittaa sillä, että se on tiivis. Sieltä oli paska päässyt lentoon ja se oli molemmin puoli oli pakkaantunut tänne savia tänne etunurkkiin. Ne oli siellä sitten vähän päässyt paikat pehmenemään. Mutta muuten oli niinku saman näköinen, mitä silloin aikanaan kun laittoi nuo lokasuojat, niin ei ollut ruoste päässyt tänne muualle ollenkaan. Vaikka tälläkin on kuitenkin tällä autolla ajettu, niinku ihan käyttöautonahan tämä on ollut mulla. Että kesää talavia, monet loskakelit ajettu. Nyt en ole varmaan 10 vuoteen ajanut ehkä talavella. Tuolla näkyy noita vanhoja paikkauksia. Nämä oli nämä nurkat täältä, kun tässä ei alun perin ollut sisäilmasuoja, niin nämä oli päässyt pakkautumaan. Tänne kaikki paskalentoinen, niin nämä oli muhinut ihan huolella. Ja siinä oli edellinen omistaja sitten tuolta hytin puolelta painanut. Tuommoisen öljykanisteri oli leikannut ja sikaflexillä painanut nämä nurkat täältä. Kummallakin puolella oli samanlaiset korjaukset. Että viimeisen päällä paikkauksia. Ei ollut kyllä sitten ainoita patentteja. Ympäri autoa oli. Tässäkin oli etulokasuoja. Mä piti vaihtaa nämä etulokasuojat silloin. Niin muistan kun rupesin irrottamaan tää suojaa, niin tippui säällikköpurkin kansi lattialle. Se oli laitettu, tässä oli isot reijät ollut ja se oli sitten säällikköpurkin kansia ja rautanauleja oli laitettu sinne niin lasikurun vahvikkeeksi. Että aika paska koppa tämä oli silloin. Ei tämä ollut kuin 1000 markkaa tämä auto silloin maksoi. Oli kuitenkin kilvisää oleva. Tämmöstä
tavaraa mä sinne ruutasin. Tai tämä on niin paksu, että ei tämä tuu ruiskusta läpi. Ruiskusta läpi tämä tavara, että en mä tiedä oikein mitä seosta tämä on. Minä silloin tätä samaa tavaraa laittoi silloin tähän pohjaan silloin kun tämä hitsasin kuntoon. Aika hyvinhän tuo suojannut kuitenkin, ei tarvinnut pohjaa hitsailla, että en tiedä onko tämä niin yleisesti myynnissä, että silloin oli semmonen kuin A-väri tuolla Alppilassa, niin se omistaja vissiin teki tätä niin seosta ja mä sitten sain sen, taas selvitin sen nimen kun en enää muista, niin mä soitin sille äijälle, että onko sitä vielä tarjolla ja sekä oli eläkkeellä vissiin se äijä. Mutta se neuvo sitten, että tuolla Ruskossa Autoväristore Oystä löytyy tätä tavaraa samalla reseptillä tehtynä. Mä kävin 3 litran tarpeen hakkeesta. Ja tosiaan se ei mene ruskuta läpi, että se pitää tuolla tärpätillä ohentaa, että se saa juoksevaksi. Mutta sillä on minusta tuntunut hyvältä, että se ei sillä kovetu, kuivattua. Että niinku tämmönen perusmassa, niin sehän sitä tulee niin kovaa, että jos alle pääsee ruosta, niin se leviää siellä massa alla sitten aika huolella. Tietenkin semmonen, en mitään semmoista kunnon testiä ja vertailua ole tuosta tavarasta, mutta no oikeastaan silloin kun mä tämän ostin, niin mä hitsasin heti tuonne pyöräkoteilon paikan ja mä muistan, kun mulla ei ollut maalia silloin ollenkaan ja mä vetäisin pensselillä vaan tuota siihen päälle ja sitten kun rupesi vuoden parin päästä tätä niin kuin enemmänkin korjailemaan, niin ei se ollut ainakaan siinä ajassa kerennyt ottaa ollenkaan ruostetta se paikka. Että sillä tuntui ihan hyvältä. Toki nyt on jokaisella omat mielipiteet ja kokemukset. En tiedä, onko tuon mitään ihmeainetta, mutta on itse kyllä tykännyt tuosta näihin vanhempiin autoihin laittanut. Miinuspuolia on se, että se on ihan saakeli niin sotkevaa tavaraa, että sitä kun mennään sitäkin remonttia tekemään tuonne alle, niin on melko hyvin paikat tuossa liisterissä. Siellä on Niin, mulla on tuo oviverholu irti, kun tuohonkin piti paikkaa maalata. Tässä oli ei kun toinen puolihan se olikin. Mä aikanaan murtautui tähän autoon, kun mä muutin silloin maata kaupunkia kerrostalossa vähän aikaa. No siinä näkyykin tuo lukkopesä on vielä tommonen työstetyn näköinen, kun parkkihallissa oli tämä auto, niin ne koitti pölliä stereottaa sitä, mutta oli autoon päässyt. Mä olin töihin lähdössä ja sitten menin parkkihalliin, niin eskortti siellä ovet auki. Oli ilmoittanut jumalata ja oli sitten revitty nuo poppivehkeet tai soiti oli niinku sillä puoliksi ulkona. Mutta niillä oli sitten vissiin tullut lähtö, kun mulla oli tässä niinku varashälytin tässä autossa. Mutta se niinku ovikatkaisijasta otti sen, että kun aukasi oven, niin se alkoi huutamaan. Mutta ne oli vähän pikkusen huonot ne katkaisijat, niin se ei varmaan heti alkanut sitten huutamaan se häläri. Niin ne kerkesi mennä sinne autoon sisälle ja ruveta irrottaa sitä mankkaa, mutta ilmeisesti sitten oli hälyt ruvennut huutamaan. Olivat ottaneet lähöt sieltä. Tai joku muu tullut häiritte, en tiedä. Niin se oli veitty tuo lukkopesä tuosta kokonaan. Eikö hetkinen, kyllä mä oon taas väärällä puolella. Kyllä se oli tämä puoli. Tuolta ne repi niin kuin tuo lukkopesä, mutta täältä ne irrotti kokonaan. Niin oli, täältä oli veitty läskeeneen tämä pois. Siihen tuli sitten, tietenkin maalit lähti tuolta.
Eikä tullut tästä kunnolla paikattua, niin se rupesi ruostumaan tuota ja tuli menekönen rupi tuohon. Piti sekin nyt maalata sitten. Tai puhistaa. Hiekka puhalteli ja sitten tällä fosforihapolla kans kootin. Kyllä tämä jonkun verran tuntui syövän tuota ruostetta. Ihan pätevä olosta ainetta oli. Kyllä. Mutta tämmösiä kuulumisia täältä, niin katsotaanpas kuvaltais taas jossain välissä jotain. Ei muuta kuin ensi kertaa. Se on morjens.